19-vuotias Matti Mattsson Porista. Olympialaisten altaasta tullessaan ilmoitti, että minusta tulee vielä joskus olympiavoittaja. Ja nythän vuoden kuluttua ollaan jo hyvällä tiellä sitä kohti. Matti Mattsson ui Suomen ennätyksen 2 kertaan eilen ja nyt se kirjataan 2:09.98. Michael Jamieson, olympiahopeamitalisti, M5 2 vuoden takaa, 24-vuotias britti. Jamieson radalle 2. Jamiesonin ennätys on 2:07.43, eli 2:07 uimareita on tässä joukossa. 3 kappaletta. Vyacheslav Sinkevic, universiaadivoittaja, 21-vuotias venäläinen, 2:08.62 ennätyksellä radalle 6. Sitten Ison-Britannian Andrew Willis radalle 3, ennätys on 2:08.47. Marko Koch, pitkästä aikaa myös saksalainen finaalissa, 2:08.33. Ja sitten 6. perättäistä arvokisaa voittoa tällä matkalla tavoitteleva Unkarin Daniel Zyrta. Siihen mahtuu tietysti olympiakulta viime vuodelta, 2 maailmanmestaruutta ja 2 Euroopan mestaruutta samalta matkalta, joten kaksinkertainen maailmanmestari, olympiavoittaja Daniel Zyrta. Ennätys on 2:07.28. Nyt on tärkeää, että Matti juu rennosti eikä purista. Eka 50 metriä pitäisi olla 21.6, 21.7 ja sitten 100 0.23 ja sitten pitäisi tulla vaan loppuun asti niin paljon kuin pystyy. Ja viimeiseen 50 ei saa hyytyä, vaan pitäisi puristaa vieruskaverin ohi. Telineiden taakse radalle 1 Yamaguchi, sitten Jamieson, Willis, Zyrta, Koch, Sinkevits, Mattsson rata 7, Tateissi rata 8. Olympiafinalistit ja olympiamitalistit, Zyrta voittaja, Jamieson hopeamitalisti, Tateissi bronssimitalisti. Ja näin lähdetään liikkeelle. Matssonin reaktioaika oli 0:72, ihan hyvä. Ja sieltä pitkällä liulla ensimmäiset 25 metriä, mutta kärjissä menevät tietysti Zyrta ja Koch ja myös britit hyvin rintamassa mukana. Ehkä Mattsson hieman tässä jää. 3:29.86 oli väliaika eilen Suomen ennätysuinnissa ja nyt 29.48 eli 40 nopeampana ja Mattsson 6. Erinomainen aloitus, 30 kovempi kuin 40 jopa kuin semifinaalisuunnissa. Tämä 50 metriä pitäisi tulla noin 33, niin silloin olla 2 alaosia ja silloin sopivaa väliaikaa. Mattsson on vieläkin erittäin hyvin rintamassa mukana. Hän pääsi finaaliin 6. parhaalla ajalla ja Mattsson lipuu siinä kaikkien kovien tekijöiden 2:07 uimareiden kyydissä puoleen matkaan. Ja Mattsson on johdossa tällä hetkellä 1:01.91 ja vain 19 sadasosaa ollaan jäljessä maailmanennätysaikaa. Matti Mattsson on tekemässä ihmeuintia ainakin puoleen väliin asti. Toivottavasti hapot eivät sitten nouse pintaan, kun vedetään tämä viimeinen 100 metriä ja viimeinen 50 metriä, mutta Matti Mattsson on erittäin hyvin vielä tuossa rintamassa mukana. Siinä on Rio Tateissi, olympiapronssimitalisti, helisevässä radalla 8 hänen vieressään, samoin universiaadivoittaja Sinkevits ja näin Mattsson tässä vaiheessa vielä kakkosena 1:35.13 ajalla. Daniel Zyrta on lipunut johtoon ja nyt viimeinen 50 metriä ratkaisee sen, tulisiko tässä mitalli 10 vuoden odotuksen jälkeen Suomeen. Onko se mahdollista? Matti Mattsson on tekemässä mahdottomasta mahdollisen. Zyrta johtaa tässä vaiheessa. Mattsson on vielä mitalissa kiinni, kun 15 metriä matkaa maaliin. Zyrta johtaa, Kohon hyvin rintamassa mukana ja Mattsson on tulossa myös sinne ja Mattsson läppäisee pronssimitalin. Suomen pronssimitali 2:08.95 ja tätä kannattaa kyllä nyt tuuletella. Ei tällaista ihmettä olisi voinut uskoa vuosi sitten. Matti Mattsson ilmoittaa, että hänestä tulee vielä jonain päivänä olympiavoittaja. Ja hän on vuosi Lontoon 17 sijan jälkeen maailmanmestaruus pronssimitalilla. Nyt olen hetki ja hiljaa. Mä lupasin nimittäin, mä välttämättä sano mitään, mutta
mikä uinti. On se tunteiden vyöry, jos miettii, mistä tämä Suomen uinti on lähtenyt Lontoon jälkeen, mihin se on päätynyt. Kuka olisi uskonut Lontoossa, että suomalainen uimari ottaa pronssimitalin maailmanmestaruuskilpailussa? En minäkään olisi uskonut. No ei pakko, se on uskoa kun näkee. Ehkä niin. Bo Jakobsen. Ehkä. Ja Tomi Pystynen. Ja Matti Mattsson itse tietysti uskoo. Nyt täytyy purkaa tätä uintia vähän sen verran. Puhuttiin siitä, että saa ne osa-alueet kuntoon. Katsotaan vielä. Daniel Zyrtan voittoaika on kisaennätys 2:07.23. Marko Koch 2:08.54 ja Matti Mattsson 2:08.95. Ensin eilen puhkaisi tuon 20 rajan ja tänään 2:09 rajan, eli parantaa tuota Suomen ennätystään sekunnin ja 1/100. Ja pronssimitalli Suomeen. Alkuun puhuttiin siitä, mitkä osat hänen pitäisi saada kuntoon saadakseen sekunnin pois. Ja se oli nimenomaan toinen 50 metriä, niin se meni välierissä hiukan hiljaa. Ja nyt hän uusii samaan, mitä hän on alkuerissä, 32.43. Mutta sitten hän jaksoi puristaa seuraava 50 33.2 ja pelkällä tahdonvoimalla 33.8. Sitä samaa hyytymistä ei tullut kuin alkuerissä, vaan jaksoi samalla tavalla loppuun asti, mitä välierissä ui. Ja kuten hän itse sanoi, ja Pystynen valmentaja sanoi, toinen 50 pitää panostaa ja tulos on pronssimitali.